nostamaan itsemme sieltä ja lähdetään tekemään ankkurista ylös. Tervetuloa Sailing Aventuran pariin. Tässä jaksossa matkamme kohti kotia jatkuu ja määränpää tässä jaksossa Vadstena Vätternjärven itärannalla. Nostamme ensimmäistä kertaa isopurjeemme ja opettelemme uuden venemme hallintaa. Tervetuloa mukaan seuraamaan kommelluksia. Laitatko Joa sieltä nämä instrumentit päälle? Jos törmäät meihin ensimmäistä kertaa, olemme perhe Keski-Suomesta, joka on juuri hankkinut loppuelämän veneen Ruotsista. Jos olet jo vanha tuttu ja tilaaja, kiitän nöyrästi huomiostasi. Mihin me mennään? Mihin? Tosta lähdetään tonne ja sitten tonne. Ukkeli voi näissä sinne maihin. Eikä kun siis anteeksi keulaa. Tässä teemme lähtöä ensimmäisestä ankkurista tällä veneellä. Joo. Mutta itse asiassa ei ole ihan välttämättömyys vielä. Eikä lähde tikimään vaikka siitä narusta, vaan se voi olla siis no joo. Ja se siinä vielä on päästä vaan irti, kun siltä tuntuu, veät sen läpi sieltä. No. Tuolta. Mikä? No ei kun se on. Se menee siitä sinne kelalle. Ei vaikuta nyt tähän asiaan. Irti vaan. Noniin, sitten nyt. Puoli menee suoraan, jos et haluat sen sinne. Tästä vaan. Kato, et se ei mene kierteen. Veneen mennä siitä yli. Se on kuvivene. Ei vieläkään irtoa, niin irtosi. Ole katselee ympärille. Ja ei ajauduta kähillä. Täällä meidän sitten toi tonne. Voit laittaa ton tosta siihen. Hyvä.
pohjoisessa. On pakko olla etelässä. Ja etelällä. Eli eteläpuolella. Vähän reittiä tässä vaiheessa, kun on vähän liian myöhässä tehdä reittiä, niin osataan ilman suurempia mutkia suunnitella sinne oikeaan kaikkeen. Sorry. Wrong language. Let's make a route to avionics so that we can find the place easier. Of course, at this point it's a little bit late, but better late than never. Niin, tässä sitä ajellaan autopilotilla ja moottorilla. Ja vähän sopivan myöhässä tehdään reittipisteitä avioniksiin, niin olisi sitten vähän helpompi löytää kohde. Tonne noin. Meiltä näitte sitä pienemmän saaren vasemmalta puolelta, mutta siellä jää vähän myöhemmin tosiaan. Laitan. Kyllä. Alkuperäinen ajatus oli kulkea saarten välistä, mutta reittisuunnitelma elää luonnollisesti tuulen suunnan ja purjehtimiskyvyn mukaan. Oli siis aika repiä iso ylös ensimmäistä kertaa. Iso on aiemmalla omistajalla jäänyt usein nostamatta sen takia, että se on ollut haastava nostaa. Katsotaanpa kuinka meidän käy. Että sinne mastolle nykimään, jos mä ojan täältä vitsille. Saman verran tuulta. Siihen mitä on. Ei oikein vielä tiedä, että kumpi on ykkösreivi ja kumpi on mikä reivi. Sieltä niin mä vien tänne. Veet silleen ojaa taaksepäin, niin se on helpompaa, sun ei tarvitse vetää. Okei. Mä autan täältä.
Reittisuunnittelu alkoi. Oletuksena, että reivaus löytyy maanpuolisen puolin juuresta. Sieltä kummalta puolelta se nyt on parempi. No mä löysin tän täältä. Miten tiedät sieltä? Olehin Vadstenan rumene hommo. Niin kuin narun äänestä voi päätellä, oli se jo aika kireä. Siellä vähän. melkoinen työ. Quite a job.
ensimmäistä kertaa pääpurje ylhäällä ja ei liikuta mihin. Ollaan taas autopilotilla. Nyt voidaan ottaa Genoaa tonne puolelle. Eli ei oteta kaikkia ulos. Tapahtuu niin, että sä voit päästää tästä sitä löysää, eli se estää, että se purje ei pääse avautumaan. Kun päästään siitä kantaa, että ollaan vähintään yksi vuosi niin sitä ja pääset siellä sitä mukaan kuppiin. Se purjehti tulee ja mä viissaan sitä ulos tosta toisesta. Tässä kohtaa autopilotin varoitusääni herätti suurta hämmennystä, eikä syy äänelle se voisi ylhäällä. Eikä meillä kulttuuri. Ei mitään, sä et tuu sille saatana. Keulapotti toimii. En tiedä mikä se on. Nyt on matkalla. Kiviä tänne. No minä. Ja 34 metriä on vettä. Ei ole lähitulevaisuudessa.
vielä pari kertaa ympäri, mutta älä sen pöydän. Lähden aina sieltä vinssin avaruusnurkasta käyttämään sitä.
Genoa lisää ulos. Elikkä minä päästän täältä ja sinne pistessä. Siitä vaan kiristä. Kiristä vaan. Otetaan vaikka siitä. Kiristät siihen. Elikkä pyörität siihen. Siinä on. Muutaman harjoitusluonteisen käännöksen jälkeen reitti valikoitui kiertämään Stora Rökner-saaren itäpuolelta. Jos olet jaksanut katsella tänne asti, niin iso kiitos. Pyytäisin nöyrästi, että laittaisit kanavani tilaukseen. Se on ilmainen tapa tukea. No niin, ensimmäiset purjehdukset pääpurjeella ja Genoalla suoritettu. Ja lopputuuli tuossa kai 1-2 metriä sekunnissa, niin ei kun Rautagenoa käyntiin. Ja hyvää kokemusta tässä kohdassa. Mennään ensiksi käymään siellä niillä yksillä saarilla täällä länsirannalla Vätteriä. Ja sitten mennään sieltä sinne tuntemattomalle linnakkeelle. Ja katsotaan sieltä sitten, että jäädäänkö sinne, tai sinne jäädään yöksi ja huomenna. Ilta 8 on luvattu melkein 15 tai 15 puuskiakin, niin ollaan siellä suojassa. Ja sitten huomenna iltapäivästä ajetaan sinne Motalaan. Elikkä tänään käsittääkseni perjantai on ja huomenna lauantaina siirrytään jo sinne Motalaan. Sunnuntaina mennään sitten Götakanaan. Yes. Myyjä vannotti, että kun ollaan keskellä Vätteriä ja ollaan ehkä aika lähellä, tuolla ei näy rantoja ja tuolla näkyy vähän saaristoa. Pitäisi kuulemma juo Vätterin vettä ja itselläkin se oli toki ajatuksena niin, että kun on nähnyt monta kertaa videona, että kuinka kirkasta vettä se on, niin katsotaan kuinka tässä käy. Ei onnistu.
tähän ämpäriin muun muassa otin noita vesiä tuolta konehuoneen pohjalta, kun oli siellä sellainen lätäkkö, niin kutsutaan sitä nyt näennäisesti vähän. On se aika kirkasta. Kyllä, täällä suomalaistahan on vettä vastaan. Hyvä. Nyt ollaan lähellä sitä saaristoa, missä halusin käydä. Instagramista Sailing Ingrid Marie on monta kertaa täältä Ompo Öar saarista. Ompo Öar nimisestä saaristosta tehnyt videoita, niin se olikin saaren nimi. No siinä lähistöllä on kaikkea muitakin saareja, Askoni ja Linten ja näin suomalaisittain lausuttuna. Eli mennään käymään siellä ja syödään lounasta ja näköjään rupee ripottelemaan vettäkin, niin ei kuksitellaan menemään, kun ei tuulta ole. Keli meitä suosii. Ei nyt sen enempää kiinnittäydytty sinne takana olevaan saariryhmittymään, vaan jäätiin vaan ankkuriin ja tehtiin ruokaa ja syötiin. Ja sitten oliko se nyt sitten Vadstenan vai mikä se on sitten se linnoitusten nimi, sinne oli nyt tarkoitus yöksi mennä. Ja deadlinea sen verran, että 8 jälkeen alkaa niitä puuskatuulia ilmestymään, niin ennen sitä pitäisi olla perillä. Taitaa ennen 8 näyttää tällä hetkellä tuo meidän counteri. Tässä mennään moottoriajoa ainakin toistaiseksi. Joku 5 metriä sekunnissa tuultakaan. Niin näin hurruutella. Se ei muuta ihmeellistä tapahtua. Autopilotin ja moottorin testailua ennen Götakanalta. Sikäli autopilottia siellä nyt ei varmaan hirveästi tarvi, mutta jos nyt kakka osuu tuulettimeen, niin voi siihen vähäksi aikaa luottaa ylimääräisenä kastina tai miehistön jäsenenä. Ja ite mietin, että se voisi olla Kalle, se ei autopilotin nimi, tai tietysti myrkkyä kun on lukenut, niin myös Kalle voi olla ihan. Mutta katsotaan mikä on jurin päätös. No niin, Genoalla mennään vesisateessa, kun ei nyt ole ihan täyttä varmuutta tuosta polttoaineen määrästä. Niin säästellään nyt varmuuden välttämiseksi sitten sinne satamaan pitää polttoainetta. Ainakin se näyttää liian vähän, eli tankki näyttää reilua puolta tankkia, kun se on oikeasti täynnä. Että jos nyt kuvitellaan, että nollakaan ei silloin paikkaansa pidä, mutta kun ei tiedä, niin mennään tälleen. Pystytään purjeella menemään sinne päin. Ei nyt ihan täysin sinne minne pitää, mutta melkein. No niin, hetkellisesti tilanteet vähän perkelöity. Nähtiin sellaisia rentoista
aikoissa uusiakin tuossa välissä. Ja Genoaan tosiaan otettiin esille, kun ei oltu ihan varmoja siitä, että mikä on toi meidän polttoainetilanne, että päästäänkö me nyt sitten ihan perille asti moottorilla, niin varmuuden välttämiseksi sitten kun purjehtiminen olisi jokseenkin mahdollista, niin näin. Mutta siksatti hommojahan tässä tuli, eli vastatuuleen paukutellaan. Mutta ollaan käytännössä yksi käännös tehdään vielä, niin ollaan sitten siellä linnoituskaupungin edestä. Tällaista täällä. Tällä hetkellä 6 metriä sekunnissa. Tää on aika hyviä vaikuttaa ja on muualla. Tulipahan tääkin testattua 16 metriä sekunnissa. 2000 kierroksella päästään 5 solmua. Tuliko se kamera vielä? Tuli häiriö. Vadstenan edustalle on hyvä päättää tämä jakso. Seuraavassa jaksossa katsellaan vähän nähtävyyksiä ja liikutaan Motalaan odottelemaan Göta-kanavaan pääsyä. Kiitos katselusta ja tilauksesta. Ei kamerassa näy, mutta muutamia verkkoja oli väistettävänä.